Itse tuun aina olemaan total ihmisraunio, mutta ainakin voin olla, tiiäksä, salaattia tekevä total ihmisraunio silleen. Kato, kyllä elämässä täytyy aina olla pienet Dark Night of the Soulit. Koska käpertyminen on parhaimmillaan silloin, kun kärsimyksetkin on kohillaan. Ja tänään me voidaan kounteroida kaikki asiat niin tajuttomalla hypersalaatilla, ettei olla moksiskaan. Tää on tämmönen jäävuorisalaatti. Maito. Mä teen vähän. Ei voi aina olla ostamatta, eikä herkuttelematta, eikä tuhoutumatta. Mutta oli hyvä, kun mä olin siellä veke-osastolla. Ja siellä oli leppoisa tunnelma. Mä valitsin leppoisesti tomaattia ja kurkkua ja ei ollut kiire mihinkään. Ei ollut sellaista kauhusta. Niin kuin yleensä on. Niin kuin veke, ei veke-osastolla ole yleensä kauhut, vaan ihmisten ilmoilla on yleensä kauhut. Niin tota... Tässä on tää salaattikastike. Mä joudun jostain... Mä en muista, mulla oli hauska nimitys sille tuolla kaupassa. Nyt se on sittemmin tietenkin unohtunut. Paprikaa, nakkeja ja sit tosiaan, koska oli niin porkkana, hemmetin rentoa fetaa. Hemmetin rentoa seistä siellä veke-osastolla niinku zombi-apokalypsin keskellä. Niin tota, mä ostin sitten 10 perunaa. Mä ajattelin, että mä keitän niitä ja jos surettaa, niin perunasta saa ainakaan lohtua. Punasipuli tietenkin kuuluu meidän troupeen. Troupetti. Hei hetkinen, joo, eli tässä nyt toi kuuluu jääkaappiin. Laitan kohta ne perunat ainakin. Ai että kun ei ole pystynyt tietenkään nukkumaan, niin ajattelin, että mä laittaisin ne perunat, salaatit ja muut meiningit tulille ja menis vaikka köllöttelee jonkun hyvän YouTube-videon tahteihin, että kato, kun mulla taas terapia-aika lähestyy, niin tota, pitäis edes pari päivää jaksaa jumppaa ennen sitä, että antaa kyllä melkoista. Mutta jumppasin tai en, niin tänään on ainakin salaattipäivä. Otetaan paprika hoidettavaksemme ensiksi, koska se on näistä kaikkein vihaisin. Se on vaikein dekonstruoida. Ja sen jälkeen voidaan mennä vaikka punasipuliin, koska se on toisiksi vaikein dekonstruoida. Tänne. Ja muistakaa, että video on pilalla, jos kamera kaatuu. Kato, kun mun täydellinen nukuttava ääneni, levollinen tunnelma ja se, minkälaisen sanctuaryn mä tarjoan teille näillä videoilla, niin se särkyy, jos kännykkä tärähtää vaporisaattorin äänestä, mikä onkaan täristimestä. Tai jos kännykkä kaatuu liian innokkaan kameran käsittelijän toimien seurauksena, niin silloin ASMR-lumous särkyy. Mulla on nyt koko ajan soinut. Tämä ehkä mä en sano. Pitäisikö sanoa? Olisiko demoni, jos sanois, että mulla on soinut päässä. Meidän täytyy keksiä säännöt rakkaudelle. Lähinnä vaan sen takia, kun Janna esitti sen vain elämäsissä. Ujui. Kuunteletteko tekin aina kypertransseja ja vain elämäsiä niinku sekasi? Mä oon niinku kyperhypertransseja elämäsiä sekasi. Kuunteleva ukkeloidi. No niin. Tässä on tää. Meidän täytyy keksiä säännöt rakkaudelle. Joo, en oo pystynyt. Jotain nukuin toki, mutta
Aina silloin, kun on suuret suunnitelmat aamulle, niin täytyy herätä kuin Dark Knight of the Soul -ammattilainen. Silleen, että apua. Täytyy herätä aina omaan ihmisraunioisuuteensa. Niin ehkä se sitten oli ihan luonnollinen outcome. Se diskourakes, se lannisti minut tekemästä päivittäisiä jumppia, niin ei mulla mitään päivittäisiä jumppia ole. Se lannisti minut tekemästä päivittäisiä jumppia, mutta se ei lannistanut minua chop-uppaamasta salaattia. Eli siinä mielessä meiningit pysyvät aika hyvin hallussa, riippumatta siitä iän ikuisesta väsymyksestä, mikä kohta kyllä katkaistaan, kun pääsemme petiin. Sinne petiin eivät Dark Knight of the Soulitkaan yllä. Ensimmäinen osa salaattia. Sen seuraavaksi vaikka punainen sipuli. Ei ole punainen paroni, vaan tätä. Et tipu, etkä kaadu, etkä estä. Sitten saadaan siihen vähän pastaa ja tomaattikastiketta ja kaikkea muuta ystäväksi, niin alkaakin masu murisee siihen malliin, että ei ole syöty tuokioon. Nyt me syödään. Parhaitenhan ruokailutuokio vietettäisiin yli laudalla selaten miesten juoruja, mutta miesten juorubalsdaa, mutta ehkä mä vietän sen kuitenkin. Lähtipä paljon kuorta, no ei se mitään. Ei. Yritetään myös vähentää itsemme soimaamista, vaikka ei olla tehty ekotekoja miesmuistiin. Ja ollaan käytetty ruokaakin hyvin epätaloudellisesti. Eipä sitä kannata soimata itseään, vaikka olisikin ihmisraunio valin omaan ikuisesti ja tässä ja nyt kauhuissaan sipultaa punasipulia. Human ruin. Niin tämän salaatin nimi voisi olla Dark Night of the Soul -salaatti, sielun pimeä yö. Meidän täytyy keksiä sännyt rakkaudelle. Menisiköhän Elder Scrolls Oblivionin hahmot ikinä vain elämää TV-ohjelmaan? Näin ikkäästi. Tippu lattialle. Pieleemme. ASMR-lumouksemme on särkynyt. Prinsessa Ruusunen on herännyt talviuniltaan. Otetaan vaikka tää iso motherfucker. Iso motherfucker seuraavaksi. Missä mä? Ei nyt. Oho, tulipas punasipulista vähän kirvelyksiä silmiin. En jaksa paljon. Mä en laita kaikkea kerralla, mutta luoja paratkoon. Toivottavasti mä en hukkaa. Toivottavasti mä en hukkaa näitä sit masennuspäissäni silleen, että mä en jaksa tehdä enempää salaattia. Mulle usein käy niin. Toivottavasti mä jaksaisin nyt näiden ruokien parissa edes tsemppailla. Mutta en pidättäisi hengitystäni aikaansaavuuteni suhteen. Tästä tulee niin epic vihreä salaatti, että kauhea kun on jotenkin nälkä. Mitähän mulla? Ei mulla yleensä ole tämmösiä nälän tuntemuksia. Tässä on tää
ruuan parissa puuhastellut ja on saanut miehen villiintymään. Oi, että ton kun näkis, mut mä en nykyään enää edes näytä, kun kamera on niin sumea paska, että eipä niitä jaksa katsella. Riittää tämän omalla silmällä. Niin. Mä en vielä kiehauta potaatta ja se tulee sitten ajankohtaiseksi myöhemmin. Vitsi, kun turkku tuoksuu aina niin hyvältä. Ja. Alkaa tulee kuuma taas, se on semmoinen kylmä kuuma. Johtuneeko tuo krapulasta sitten? Oikeastaan tykkään alkoholista sen takia, en niinkään, että se olisi joku paratiisi, vaan pikemminkin kun se boostaa elämän helvetillisyyttä just right, että siitä tulee niinku just lisää elämän helvetillisyyttä siitä viinan dokaalisesta. Siksi joskus aina tulee mieleen, että nämä kylmäkuumavivahteet, vibrations, tai nämä väristykset voivat olla ihan hyvin sitä transitional facea, kun joutuu alkoholi poistumaan elimistöstä ja näin poispäin. On ollut ihan hyvät valitusvideot. En mä haluaisi. Ne on Petri-videoita, niin en mä haluaisi sanoa valitusvideoita, mutta on ollut ihan hyviä. Mutta olisi kiva tietenkin välillä, ettei olisi niin pahan mielen videoita, mutta se ei oikein, asialla ei ole mitään tehtävissä. Välillä en oikein puistattaa, mitä sitä onkaan tullut julkaistua. Mutta kai se on elämää vaan. Ajattelisin, että oon mä aika rohkea, kun mä tollasia videoita julkaisen, mutta sit toisaalta taas eiköhän tähän tilanteeseen olla ajauduttu sen mindsetin kautta, että ei ole muka mitään menetettävää, niin sillä sit oikeuttaa kaikki eriskummalliset valitusvideot. Mutta ei kyllä ole vaan kauhean hyvästä kuulijalle, katsojalle, tekijälle tai kenellekään, mutta valitettavasti minulla ei ole vaihtoehtoa. Tämä on Dark Knight of the Soul, salaatti. Ihanaa. Kyllä se siitä. Varsinkin kun pääsee nukkumaan. Muutama feta ja sit mulla on vielä porkkoi, että mikä tuhtisalaatti tuli. Mä olisin halunnut ehkä, no ehkä mä laitan tän vähän pausiin tän video ja syödään sitten yhdessä. Mä oon kyllä väsynyt ja hikinen, niin mulla meinas tulla tuska. Tuska meinas nousta taas hetkeksi aikaa pintaan. Niin meinas olla semmonen olo, että nyt kyllä lopetetaan video, mutta lopetetaanko sittenkään, jos mä käyn vaikka vähän vähentämässä vaatteet. Muutama feta sinne kyytiin. Sitten vielä
porkkana raaste tämän jälkeen, niin sitten nyt on. Jännä, että ei mun tarvii tehdä silloin, kun mä en tee videoita, mutta jotenkin tässä ihme YouTube-puheessa, niin siinä on jotain kurkunpäätä kurittavaa. On se saattanut se tapioviinakin vähän kurkunpäätä kurittaa, mutta oli miten oli. Päätä kurittavat asiat täällä. Täällä ja siellä ja siellä ja täällä. Yletynkö paussipainikkeeseen? Vaude, kuinka pitkälle yhdessä selvittiinkään? Mä en kyllä laita tuota ilman kantta. Unsupervised. Valvomattako jättäisin sen? En kyllä niin tule tekemään. Uskomaton tsemppi tässä vielä porkkanan pituinen tsemppi, mistä aletaan ole Chieftain tunnelmissa. Koko ajan pelko kännykän kaatumisesta. On tuossa tiskattavaakin aika hyvin, mutta tähän ensi alkuun niin riittää, että ihminen, skämpi, tekee ruuan ja sitten hän menee nukkumaan. Hänen ei tarvitse sen ihmeempiin suorituksiin tänään venyä. Ihminen, skämpi. Nyt muuten varmaan kaatuu. Ei vitsi. Meidän täytyy keksiä sen rakkauden. Näin pitkälle selvittiin yhdessä. Ei me olla mikään turha kööri. Muista nyt Petri syödä sitä salaattia kunnolla, kun kerran teit. Etkä vaan makaa masentuneella lattialla. Käykö? Pakko ei ole tietenkään pystyä siihenkään. Universaalissa mittakaavassa se on kaikki varsin irrelevant. Jaksanko nousta lattialta vai en? Melkoinen paukkupatruuna video tästäkin tuli, mutta nyt me päästään tekemään sitä ruokaa. Menipäs tässä kauan. Nyt on niin mega veget, että tohon vähän tomskupastaa ydeks, niin hitsiläinen kyllä. Oli hirveä fetissi ja toive, että olisin laittanut vielä tonnikalatkin, mutta en sit jostain syystä päättänyt pystynyt handlaamaan. Se asia ei ollut handlattavissa Dark Knight of the Soul-meiningeissä. Sitten voittekin tulla tänne.
Tehdään pieni tomskupasta tuohon ruskea kastiket pohjaa siinä joku tommonen. Jäänne. Ehkä se tuottaa meille aromikkaan elämyksen. Tai sitten ei. Et kaadu, etkä kolise, etkä tee mitään virheitä. Nyt on tomaattipastan jäänteen aika. Ja sitten ihanan salaattiystävän aika heti perään. Pieni tomaattipasta broilerilla. Ja iso salaatti kylkeen. Noin. Tomaattipasta broilerilla. Meni vähän rakkuun. Porkkana on muuten sama väri kuin fiskar. Kelaa sitä. Ai niin, tämä sama. Tämä iäni kuin vaara. Noin. Tomaattipasta tulossa. Salaatti yhden kanssa. Salaattikastikkeen. Ai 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 ai. Jam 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 jam. Siihen pienet maustehet. Siihen pienet maustehet ja sit syödään. Pitääkin ottaa pöytä. Anteeksi, tuoli. Valmiiksi. Ai, tomaattipasta saa sieltä vähän actionia. Laitetaanko siihen soijaa, suolaa, cayennea? Ihan vähän cayennea mulla meni. Oi vitsi, mä olin yksi päivä lasku, tai mä en nyt laskuhumalassa, mutta olin menossa nukkumaan. Voi voi vitsi, voisitte kuvitella, kun mä ostin sitten Thai Kuution lähimarketista. Ja mä katsoin vaan nimen, tikkamasala. Niin mä en kattonut, että siinä oli 4 chilipippuri-ikonia. Ja kun mä en ole semmonen ihan älytön chilipää kuitenkaan, niin kyllä se vähän vitutti syödä sitä mun makuuni vähän liian tulista ruokaa. Että en olisi tota halunnut niin tulista. Jotenkin se tulisuus. Mut sit mä löysinkin jonkun ihanan sukulaissielun ylilaudalta, joka torui jotain kännipizzaa, mihin oli laitettu 2-kertaiset jalapeenot tai jotain. Sitten mä olinkin heti mielissäni. Kyllä tulisuudelle on aikansa ja paikkansa, mutta mun mielestä kohtuudella, eritoten humaloideissa kohtuus ei pääse usein unohtumaan. Noin. Laitan vaan 2 täräytystä cayennea tuohon päälle. Nyt se voikin alkaa olemaan puolet valmista. Ihanat pienet tomaattiset elämykset odottavat ottajaansa. Toivottavasti mä muistan. Ihanat pienet tomaattiset elämykset. Sen videon nimet tulee. Miten mä voisin muistaa sen? Ihanat pienet tomaattiset elämykset. Mennään kirjoittamaan.
Joo. Mä kirjoitin sen ylös. Mä en kestä, jos se unohtuu taas. Kohta saa, kohta sitä saa. Kai se on pakko. Mä oon kato niin dopamiini äijä. Jos mä en saa tästä kuvaa, niin... Sitten mitä hyötyä siitä on ollutkaan. Koko ruuan tekemisestä. Et muuten tabletti jää siihen tärisemään, vaan tulet alas. Ja sitten me laitetaan vielä silleen vähän tuota tomaattipastaa sivuun. Nyt ollaan bisneksessä. Nyt ois voinut laittaa enemmänkin. Nyt ollaan bisneksessä. We are in business. Arvaa, missä elokuussa huudettiin. Saving Private Ryanissa huudettiin. We are in business. Mut sit se oli käännös oli jotain, että aletaan sotimaan tai jotain. Kun Tom Hanks johtaa joukkionsa D-Dayssä. No niin, nyt on syömään. Se miten kuuma. Syömään. Haaleet värit, mutta kai se on kestettävä. Noin. Ai että joo. Oispa... Oho, ei! Painoinko me jotain asetusta? Medium teho tuossa mikroaaltouunissa. Toivottavasti se ei niinku... Tuskin se. Älä sure, älä ole huolissasi. Olisiko se päivä juorut yli Ylynderoksella? Mitäs tykkäisit? Tomaattipasta ja Dark Knight of the Soul -salaattia. Kyllä tästä taas jaksaa pötkätellä. Kannattaako mun... Eikö tää epäkohteliasta pitää? Mä laitan ton pois.
Kohta on Halloween teema. Tulee hautakiviä ja ihmissusia ulvomaan. Siihen mulla ei taida kyllä sen hirveämmin olla sanottavaa. Pääasia, että tänään jaksettiin salatisoitua. Ja tiedä vaikka jos juois kahvit vielä päälle. Mut nyt on pitkäksi aikaa hyvän mielen ruokaa. Ja sitten jos meidän alkaa tulla suru tai ahdistus siitä, että ruoka alkaa loppua, niin mulla on tuossa yksi puhdas kattila, koska mä hoidin asiat reippaasti. Ja mä voin sitten laittaa perunat kiehumaan hädän yllättäessä. Ja mitäs muuta? No, mun piti tänään jo yrittää vähän laittaa elämää kuntoon. Mutta eikö tää vähän niin kuin ole jo mun elämäni tässä? En sano silleen negatiivisesti, että tää olisi tässä, vaan että eikö mä jo oo kunnossa ja eikö Petri nyt vaan oo tämmönen? Vähän välillä vaan nousee semmoinen kuohunta, että ei hitsi, mä haluaisin voida paremmin, mutta sit vajoaa taas takas sinne limpoon. Ai hitsi, feta on kyllä hyvää pitkästä aikaa, nam. Niin, totta. Eikä tässä taida olla mitään juoruja. Eikä mitään ihmeen fataalia. Elossa ollaan. Tietenkin välillä vähän kuoppasee vatsan pohjasta, että millaista sisältöä on tullut nettiin tuutattua, mutta kaipa se on nyt vaan kestettävä. Tajuaa, mitä on tullut tehtyä. Mutta joo. Siis tosi hyvä salaattipasta juttu jonkin nimistä. Ja toivottavasti säkin voisit tänä aamuna voida jollain tavalla hyvin. Ehkä voitkin, ehkä sulla alkaa. Mulla aina välillä tulee niitä outoja päättäväisyyden hetkiä, joten siunatkoon outo päättäväisyyden hetki tätä päivääsi. Toivon sinulle voimia ja hyvän tuulisuutta ja leppoisaa syyspäivän jatkoa. Kiitos, että katselitte ja